Ranska-Saksa liikkeelle. Ja yleisö antaa heti suosion osoitukset, kun peli lähtee liikkeelle, mutta sen jälkeen kun Saksalla pallo on teikkauksesta napa. Avautuu tilanne, josta Rüdiger pääsee nostamaan peliä aina puoleen kenttään. Schweinsteiger, nätti syöttö taskuun Draxlerille. Müller, hyvä pyörähdys ympäri, levitys Khediralle, nopea hyökkäys, mutta viime hetkellä kertaa Sami Khediralle. Mutta se oli jälleen sitä Saksan tehokasta, tyylikästä hyökkäyspeliä. Nopeilla syötöillä. Rekan uransa 3. maaottelussa kentälle. Saksalle paikka! Siinä on Müllerille paikka, mutta tällä kertaa maaliruisku ei onnistu. Se oli Mario Gomezilta ja Draxlerilta vahvasti pedattu tilanne. Gomez on keskellä vapaana ja levitteleekin käsiä. Müller asettelee pari kertaa. Menettää viime hetkellä tukijalkansa alta. Jens Schweinsteiger myös pallon pelaa. Draxler jälleen aktiivisesti hakee palloa, saa jalkansa vapaaksi, kääntää, nyt on Mario Gomezilla tilaa vaikka muille jää. Varmasti saattoi olla, että Mario Gomez edellistä tilanteesta. Voiton Tansilla. Giroud, Griezmann, mutta jälleen kunnolla, mutta nyt nähdään Ranskan paras maalipaikka. Pogba, Giroud, Draxlerilla pallo jäänyt jalkaan liian pitkäksi aikaa ja nopea hyökkää mahdollisuus on mennyt. Toki kun lyhyt hyökkäyskin toimii näin Mario Gomez. Edelleen apina roikkuu Gomezin harteilla maajoukkueessa, mutta lähellä Thomas Müller. Katsokaa tätä syöttöä ja ihailkaa. Maaginen. Tää uudestaan Juventuksen tähdelle. Martial. Yleisö on aivan kiimassa, kun Martial saa pallon joka kerran. Ja nyt onnistuvan aloituksen! Anthony Martial on tässä yrittänyt ja Giroud pääsee nautiskelemaan tästä, että voidaan tehdä tuollaisenkin harautuksen, niin sen jälkeen Rooman puolustaja on pulassa. Tässä vielä ihana esityö Martialilta. Ginter menee täysin vipuun ja sen jälkeen Giroud saa korjata hedelmät siitä vitosen viivan tuntumasta ja lukemat 1-0. Todellinen pukukoppi maali puoliajalle Didier Deschampsin. Pallon kosketus Pogba, jälleen hyvä syöttö Griezmannille. Griezmann! Hyvä oli Griezmannin keskitys ja siellä on Olivier Giroud aiheuttamassa päävaivaa Saksan puolustukselle. Todella hieno hyökkäys Ranskalta. Kyllähän nuo ikäviä asioita ovat. Tuollaisia tilanteita tulee. Valmistautuminen peliin ehkä vähän pieleen. No nyt tulee Müller kääntää. Pallo mahdollisesti maalin edustana. Ginter liikkuva. Avautuipa yllättävän helposti Saksalle, hyvä paikka. Koscielny venyttää parhaimpaansa, Gomez odottaa siinä ja jälleen olisi Super Mario halunnut pallon keskustassa, mutta hölmöilee pallon takaisin Saksalle ja Gundoganille. Gundogan pelaa Thomas Müllerille, joka on ollut tällä jaksolla aika pimennossa, mutta yleensä silloin se verkko on heilunut tämän miehen jalasta, kun hän on puoli tuntia hiljaa. Näin, siinä vastaus. Müller kilauttaa vasemmalla jalalla. Tulee jälleen Thomas Mülleria parhaimmillaan. Periksi antamaton, loistava jalkapalloilija, niittaa tolppaan. Sieltä laservaloa tulee silmiin, Gündoganin keskitys. Rüdigeriä tavoitellaan, Volan pääsee heti ampumaan. Joten sellaista yöllä vielä luvassa, olkaa mukana! Ja näin Tigresin mies, Gignac, toinen osuma. Hallitse maailmanmestariin, Kingsley Coman ja katsokaa tätä Blaise Matuidin keskitystä. Hummelsarro on tyhjää hiuksillaan, pallo menee hänen ylitseen ja Gignac, jos Giroud on hyvä pelaaja, sitä myös André